Mä oon Majolan Toni ja mä oon töissä Leppävaaran seurakunnassa ja teen siellä erityisnuorisotyötä. No right. No mites tässä nyt kun pari, ei mä voisin sanoa, että kuukausi sitten, niin Suomi meni vähän niin kuin kiinni ja nuorisotyökin muuttui, niin millä tavalla sun työ muuttui? No mun työssä varmaan suuri muutos oli tietenkin, että koulut meni kiinni, meidän työskentelyt koululla päättyi ja sitten toinen suuri vaikutus oli kevään sesonkin, että rippikoulut meni ainakin ne tapaamiset kasvokkain telakalle, että siihen sitten jotain ruvettiin miettimään tilalle, mutta ne oli nyt varmaan ne suurimmat muutokset, mitkä tässä tuli. Miten sä ajattelet, onko jotain sellaista, missä sä koet, että te olette tosi hyvin nyt onnistunut tässä viimeisen kuukauden aikana? No kyllä mä ajattelen, että tuossa meidän pelikaveritoiminnassa siihen yhteisöön ollaan nyt pystytty panostamaan niin vapaaehtoisten tukemiseen ja ohjastamiseen kuin ennen kaikkea sitten nuorten kanssa yhdessä olemiseen ja pelaamiseen. Ja jotenkin tuntuu niin kuin, hienolta se, että on semmoinen hieno fiilis siitä, että kerrankin tuntuu, että on aikaa paneutua johonkin isompaan kokonaisuuteen niin, että siitä saa jotenkin semmoisen kopin ja pystyy sitä sitten alkaa kehittämään. No kerro, kaikille varmaan pelikaverit ei ole ihan tuttu, niin avaa vähän, että mitä se on. No pelikaveritoiminta on sellaista koulutettujen aikuisten tukihenkilöiden järjestämää toimintaa, joka pääosin tapahtuu nyt tällä hetkellä Discordissa. Siellä meillä on paljon peliseuraa tarjolla, me järjestetään turnauksia, me järjestetään toimintaa. Ja sitten sen lisäksi meidän pelikaverit toimii myös ihan niin kuin pitkäaikaisena tukihenkilönä ja se on myös mahdollista, että perustetaan sellainen puolen vuoden tukihenkilöasiakkuus. Mitä pelikaverin tai vapaaehtoisen tarvii osata? No pelikaverin olisi tietysti hyvä osata pelata jotakin peliä tai olla edes kiinnostunut jostakin pelistä, ottaa joku peli haltuun. Meidän pelikaverit osaa pelata valtavan määrän erilaisia pelejä, mutta meillä semmoinen ajatus ja lähtökohta on se, että kaikki pelit on yhtä arvokkaita ja me ollaan valmiit pelaamaan ja kokeilemaan ihan mitä tahansa. Että tässä nyt vähän kautta rantain oli semmoinen vitsi, että me tarjottiin selostuspalvelua nuorille, että me selostetaan pelejä. Niin sitten sieltä tuli heitto, että voisiko selostaa kauppareissuja. Musta se oli tosi hauska idea. Ei ole vielä päästy kauppareissua selostamaan, mutta jotenkin semmoisella aika lavealla haarukalla pelaamiseen liittyvät jutut, että kaikki, mikä pelaamiseen liittyy, niin on sitten pelikavereiden juttuja. Mitkä teillä on semmoisia, onko sinulla jotain mutua, niin yleisimpiä pelejä, mitä teidän vapaaehtoiset ja nuoret keskenään pelaa? No kyllä varmaan CSGO on varmaan sellainen. Ja nyt Rocket Leaguea on jonkun verran pelattu. Meillä oli muutama viikko sitten turnaus siitä ja siinä oli aika paljon väkeä mukana. Ja sitten meillä on oma Minecraft-servu, niin Minecraftia meillä paljon pelataan. Ehkä siinä olisi semmoiset yleisimmät. Miten, onko sinulla semmoinen tuntuma, että sanoit, että voi olla niinku tukihenkilökin, mutta voi niinku tälleen vapaamuotoisemminkin pelata, niin onko sinulla jotain tuntumaa siitä, että muodostuuko sitten semmoisia niinku epävirallisia tukihenkilöjuttuja, että kuitenkin palataan sen saman vapaaehtoisen kanssa pelaamaan? No kyllä semmoisia pareja jo löytyy ja tietenkin kun yhteinen peli löytyy, niin sitten helpompihan se on pyytää sitä tiettyä tyyppiä pelaamaan, jonka kanssa on jo pelannut ja peli on tuttu. Mutta joo, kyllä meillä semmoisia joukkueita ja parivalikoita niin syntyy siellä jo, kyllä. Mitä teidän Discord, niin kun siellä, mitä, tuleeko siellä muita aiheita tavallaan pelien ympäriltä tai muuten, niin mistä te keskustelette siellä? No pelien lisäksi sitten tietenkin, kun sitä peliseuraa odotellaan ja joukkueita kasaillaan, niin kaiken näköisiä juttuja siinä tulee juteltua. Ja varmaan nyt tässä poikkeusaikoina niin päällimmäisenä on ollut koulujutut, miten koulut järjestyy, miten etäkoulut on, keneltä opettajat puuttuu ja kenellä tehtävät on epäselviä ja kenellä tuli pilmaa punaista ja kenellä tuli vihreätä. Ne on varmaan semmoisia, mitkä nyt on päällä. Ja sitten tietysti ylipäänsä semmoinen keskustelu niin kuin harrastuksesta, että nyt kun kaikki muut tai valtaosa muista harrastuksista on tauolla, niin ollaan keskusteltu siitä, että miten niiden vanhempien kanssa voisi käydä nyt keskustelua pelaamisesta. Että sekin on
ihan samalla lailla harrastusta, että jos on peli kesken, tässä on nyt aika monen kanssa ollut keskustelua siitä, että ruoka-ajat sattuu osumaan siihen kohtaan, kun pelit on kesken, niin mä oon käyttänyt vertausta, että eihän teidän vanhemmat tuu säpäkentältä tai lätkäkentältäkään hakea kesken pelin, että nyt on ruoka, vaan nehän antaa silloin rauhaa ja jopa kannustaa siinä pelaamisessa tai siinä harrastuksessa, niin että aloittakaa sitä keskustelua kotona siitä pelaamisesta myös, että se on ihan oikea harrastus. Onko jotain sellaisia sisällöllisiä unelmia, mitä sä haluaisit, että ehdottomasti pelikaverit pystyisi joskus tekemään tai tuottamaan? No varmaan se, mistä pelikaverit on alun alkaen lähtenytkin ja joka on yksi meidän semmoisia keskeisiä arvoja, on ystävällisyys ja reilu peli ja hyvä henki. Ja kyllä mä niin kuin haaveilisin, että semmoinen hyvä henki leviäisi eteenpäin. Semmoista paljon on, mutta edelleenkin valitettavan paljon on inhottavia juttuja ja inhottavia ilmiöitä digipelimaailmassa niin kuin kielenkäyttöön tai seksismiin tai rasismiin liittyen. Ja kyllä mä haaveilen, että ne saataisiin kitkettyä jotenkin pois. Nyt nämä nuoret, ketä te olette tässä nyt viime aikoina varsinkin tavoittanut, niin onko ne sellaisia teidän vakkarikävijöitä vai onko ne nyt löytänyt tämän toiminnan vai miten sä arvioisit? No kyllähän meillä tasasta kasvua on ollut pitkin vuotta, mutta kyllä tässä poikkeusoloissa nyt selvästi on semmoista piikkiä tapahtunut, että kävijämääriä on enemmän ja myös nuoret on niin kuin tietenkin enemmän tarjolla, enemmän niin kuin saatavilla. Ja esimerkiksi nyt pääsiäisen pyhinä pelkästään, niin meillä oli niin kuin äänikanavilla yli 12 000 käyttäjäminuuttia pääsiäisen pyhän aikana, että kyllä se näkyy. No nyt meillä on ollut CS-turnaus ja viikonlopputurnaus, joka alkoi perjantaina ja päättyi sunnuntaina. Ja samoin oli Rocket Leaguein kanssa, että alkoi perjantaina ja päättyi sunnuntaina. Ja niistä me ollaan nyt saatu hyvää palautetta ja niitä me pyritään nyt kyllä järjestämään jatkossakin niin, että niihin viikonloppuihin, kun tuijotellaan seiniä ja räitää kattoon, niin nyt olisi sitten jotain semmoista tekemistä, että joko niin, että osallistut siihen turnaukseen tai sitten tuut vaan kannustusjoukkoihin ja meidän kisastudioihin mukaan. Sitten kun tämä video katsoo sellaisetkin, ketkä ei ehkä tiedä, mitä vaikka CS-turnaus on, pystyykö sitä jotenkin niinku kuvaamaan tavallaan sitä etenemistä? No voisi ajatella niin, että me järjestetään viikonlopun kestoinen säpäturnaus, missä me kuvataan kaikki säpämatsit ja selostetaan kaikki säpämatsit, niin samalla lailla CS-turnaus etenee, että 5 pelaajan joukkueet pelaa vastakkain ja nyt meillä oli 8 joukkuetta, mikä tarkoittaa, että siellä on 40 nuorta mukana ja ihan niin kuin jääkiekon playoffit, niin samalla lailla etenee myös sitten CS-turnaus, että voittajat menee jatkoon ja paras sitten voittaa loppujen lopuksi sen turnauksen. Mainetta ja kunniaa. No siitä kyllä joo, ja meillä oli palkintona niinkin huikea kuin semmoinen, mitenhän mä sen selittäisin, semmoinen niin kuin nimimerkkiin lisättävä rooli, joka kertoo, että sä oot sen turnauksen voittanut. Ja se oli kyllä, se meidän CS-turnaus sai dramaattisen lopun, kun toinen joukkue suljettiin ulos huijausepäilyiden takia, ja siinä oli kyllä ihan niin kuin suuren maailman urheilutuntua, miten voitto ja pettymykset vuorotteli toistensa kanssa. Toki me nyt ei kukaan semmoista toivottu, mutta se vaan kuvasi sitä, että siellä pelataan, vaikka kivitaloista pelataan, niin pelataan kuitenkin oikeasti tosissaan. Ja että sillä on väliä, että miten ne matsit menee, vaikka meillä toki se voittaminen nyt se ei nyt ole se ykkösjuttu, vaan se, että oli viikonlopuksi tekemistä ja hyvä meininki. Onko jotain sellaista, mitä mä en ole tajunnut kysyä? No mä mietin jotenkin sitä yhteisöä, että siinähän on nyt niin kuin monenlaisia yhteisöjä. Tässä niitä ei tässä meidän niin kuin pelikaveriyhteisössä. Varmaan se pätee niin kuin kaikkiin Discord-kanaviin, mutta jotenkin semmoiset samanlaiset lainalaisuudet liittyy siihen yhteisön kehittämiseen, että se toimii se yhteisö just niin hyvin kuin minkä verran sä annat sinne yhteisölle. Tai jotenkin, että mä käytän esimerkkinä usein semmoista pihapelimiestä. Tämä on semmoinen pihapelimies, joka joka viikko vie ne pihapelikamat sinne pihalle
ja mä tiedän, että aina se pihapelimies on pelaamassa siellä. Ja kaikki yhteisö tarvii semmoisen oman pihapelimiehen, joka ikään kuin polkee sen homman käyntiin. Se on aina siellä, se on saatavilla siellä, se vastailee, se kyselee, se järjestää. Ja sitten se yhteisö alkaa rakentua siihen ympärille. Ja musta oli jännittävää seurata, että miten se yhteisö siinä Discordissa jotenkin noudattaa ihan samanlaisia lainalaisuuksia kuin nyt vaikka nuorisotilalla tai kirkossa tai järjestössä tai yhdistyksessä, missä tahansa. Se on ihan samanlaisia juttuja, mutta väline on vaan erilainen. Jos sä et harrasta itse, jos sä et itse pelaa, niin se kynnys on ihan valtava hypätä siitä, että mä nyt päätän alkaa pelaa ja päätän alkaa harrastaa siihen, että mä voisin ohjata jotain. Sehän on ihan sama juttu, jos sä et ole ikinä askarellut ja sä päätät, että nyt mä alan ohjaa askartelukerhoa, niin kyllä siinä aika paljon hommaa on, että sä niinku että sä pystyt ohjaamaan niitä muitakin, jotka askartelee. Että tässä musta pelaamisessa vähän niin kuin sama juttu. Mutta sitten toisaalta mä ajattelen silleen, että jos sä järjestät jotain pelitoimintaa, niin sun ei itse välttämättä tarvii olla se pro. Se riittää, että sä järjestät ne puitteet, sä hankit ne, sä ylläpidät sitä palvelua tai sä tarjoat jonkun, esimerkiksi meillä kaupungilla ja kunnilla voisi vaikka mahdollisuutta tarjota jotain pelipalvelimia, jotka maksaa jonkin verran rahaa. Ne on niin kuin kaupunkien tai seurakuntien budjeteissa ihan maitorahoja, mutta ne voi olla semmoisia juttuja, mitä niillä nuorilla ei niillä ole, mistä ne kasaa 80 euroa vaikka puoleksi vuodeksi, niin ei mistään. Että semmoisia niin kuin me voitaisiin semmoisia resursseja tarjota, vaikka me itse ymmärrettäisikään siitä. Sanotaan, että hei, tässä olisi nyt pelihommia, vaikka satkun budjetti, mitäs me tehtäisiin sille? Ja sitten jos sanoo, että ostetaan puoleksi vuodeksi servu, niin okei, sitten me ostetaan satasella joku pelipalveli. Vaikka mä en ymmärrä siitä mitään, mutta mä annan sen niille ihan samalla lailla, me ostetaan bändikamoja tai äänentoistokamoja tai mitä tahansa muuta kamoja. Niin me voitaisiin tarjoa semmoisia välineitä nuorille.